kaikille viettämään isänpäivää näin etänä meidän Hattulan kotikirkolla. Mun nimi on Aaro Frikke ja juonnan tämän tilaisuuden ja pidän alkupuheen tässä meidän tilaisuudessa. Tänään saadaan muistella kaikki meidän omia isiä, ehkä jo pois nukkuneita niin kuin itselläkin, tai sitten elossa olevia, viettää heidän kanssaan aikaa ja nauttia siitä. Kiitos Herra siitä, että saadaan todellakin siunata kaikkia isiä tänä päivänä ja saadaan siunata tämä tilaisuus Herra Jeesuksen nimessä. Kiitos siitä, että sä oot Herra antanut isyyden meidän keskelle ja antanut Herra sen olemaan kasvattajana ja voimana ja tukena meidän elämässä Herra. Ja haluat antaa meidän kaikkien Herra kasvaa sun isyydessä. Kiitos siitä, että jäät siunaamaan Herra tätä tilaisuutta Jeesuksen nimessä. Otetaan heti aluksi tulevan viikon infoasioita. Täällä viikolla 46 on meidän pastori Voittomäkisen vastuuviikko. Tiistaina 12.11. kello 9 aloitetaan aamurukouskokouksella täällä Olkkarissa. Kello 11 on leipäkirkko ja 12.45 meidän uskon ABC-ryhmä. Keskiviikkona sitten meillä on rukousilta kello 18, jossa vastuussa Voittomäkinen. Torstaina meillä on sitten kello 12 eteenpäin tämä meidän uusi rukouskokous Olkkarissa ja kello 18 sitten uskon ABC-ryhmä. Perjantaina nuorten ilta. Tervetuloa sinne kaikille nuorille ja nuortenmielisille. Ja sunnuntaina sitten Jumalan palvelus, jossa vastuussa Voittomäkinen. Sananpaikka, mikä minulla tuli mieleen tähän tilaisuuteen, niin on tietenkin syvällinen ja on paikka, eikä niin helppokaan paikka välttämättä, mutta tämmöinen nousi mieleen, kun viidennestä Mooseksen kirjasta luku 8 ja haluan lukea tämän läpi. Noudattakaa tarkoin kaikkia käskyjä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, että eläisit, lisääntyisit ja pääsisit ottamaan omaksesi sen maan, jonka Herran valalla vannoin on luvannut teidän isillenne. Muista koko se tie, jolla Herra sinun Jumalasi on kuljettanut sinua autiomaassa, näinä 40 vuotena nöyryyttääkseen ja koetellakseen sinua, sekä tullakseen tuntemaan, mitä sinun sydämessäsi on. Tahdotko noudattaa hänen käskyjään vai et? Hän nöyryytti sinua ja antoi sinun nähdä nälkää. Hän antoi sinulle syötäväksi mannaa, jota et tuntenut. Eivätkä isäsikään tunteneet. Näin hän teki sinulle tiettäväksi, että ettei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan hän elää jokaisesta sanasta, joka lähtee Herran suusta. Vaatteesi eivät kuluneet yltäsi, eivätkä jalkasi turvonneet näinä 40 vuotena. Tiedä siis sydämessäsi, että Herra sinun Jumalasi kasvattaa sinua kuin isä kasvattaa poikaansa. Tämä paikka on puhutellut mua jo varmasti vuosien ajan ja aina välillä nousee ylös, mutta se, että tämä, miten valtavan niin kuin lohduttava ja avaava tämä paikka on siihen, jos me ajatellaan vaikka tätä Israelin kansan niin kuin tarpomista autiomaassa ja sitä loputtomalta tuntuvaa autiomaan vaellusta ja mitä se meilläkin voi välillä olla, jos elämässä on vaikeita hetkiä tai muuten raskaampia hetkiä, eli että elämä ei tunnu niin eläväiseltä ja niin voimalliselta ja niin tavallaan energiseltä, tai meillä ei ole semmoinen hetki elämässä, että me koettaisiin just sitä Jumalan valtavaa siunausta meidän elämässä, mutta miten arvokasta se on, että koko niin kuin meidän elämän niin kuin iso tarkoitus senkin keskellä, kun me ollaan näissä koettelemuksissa tai vaikeimmissa
tilanteessa meidän elämässä, niin kaiken sen takana taustalla on kumminkin se, että meillä on isä, joka haluaa kasvattaa meitä kuin isä poikaansa. Ja tämä on niin kuin valtava asia, joka niin kuin mulle on avautunut Jumalasta ja joka niin kuin lohduttaa monissa tilanteissa, joka antaa niin kuin toivoa siitä ja tarkoitusta. Tarkoitusta tavallaan kaikkiin asioihin. Niin kuin se, että vaikka toi sananpaikka tavallaan voisi kuulostaa vähän kovalta, että Jumala halusi koetella ihmisen sydäntä, Jumala halusi antaa vaikeita tilanteita niin kuin tuodakseen esiin sen, mitä meidän sydämessä on ja mitä me oikeasti halutaan ja halutaanko me seurata häntä, mutta sehän on oikeasti vaan sitä varten, että me kasvettaisiin, että me tultaisiin tuntemaan hänet. Että se motiivi on niin kuin puhdas ja se motiivi on niin kuin Jumalalla se, että me tultaisiin kasvamaan, tuntemaan hänet isänä. Ja tämä on myös niin kuin asia, minkä mä oon kokenut, että meidät kaikki, vaikka meille kaikille ei välttämättä ole vielä niin kuin luonnollista isyyttä suotu, niin meidät kaikki on kutsuttu isyyteen. Meidät kaikki on kutsuttu siihen olemaan isiä joillekin toisille, koska kaikki me ollaan vähän enemmän saatu kokea tätä elämää ja valtaa Herran kanssa, jotka on, hänen kanssaan ovat valtaneet, niin että meillä on kaikilla jotain annettavaa, meillä kaikilla on jotain eteenpäin annettavaa muille nuoremmille. Ja pystytään neuvomaan siitä, mitä me ollaan itse opittu Herrasta ja mitä me ollaan itse tällä autiomaan vaelluksella saatu kokea Jumalan kanssa. Sen takia on hieno kääntää katseet tänään. Ehkä niistä meillä voi olla pettymyksiä meidän isiä kohtaan tai sitten meillä voi olla valtavan hienoja kokemuksia meidän isistä ja kaikki nämä on vaikuttanut meidän elämässä, niin kuin mäkin näen omasta isäsuhteestani sen, että vaikka on ollut paljon semmoista negatiivista, vaikeaa johtuen hänestä riippumattomista asioista ja toisaalta hänestä riippuvista asioista, niin toisaalta kuinka isoja asioita mun elämässäni sitten on kuitenkin johtuu siitä, mitä hän on antanut ja mitä hän on tehnyt. Ihan jo lähtien siitä tietenkin, että hän on mulle antanut elämän, että mä saan elää. Kuinka paljon ennemmin sitten meidän taivaallinen isä on antanut meille meidän elämään, kuinka paljon kunnioitusta hän ansaitsee ja kuinka paljon arvonantoa siitä ja kuinka tavallaan tyhmää ja sokeeta on se, että jos me syytetään vaan elämän olosuhteita ja vaikeuksia ja katkeruudutaan niihin sen sijaan, että me otettaisiin arvokkaina Jumalan antamina asioina nekin, joilla on tarkoitus kasvattaa meitä ja muokata meitä ja muuttaa meitä. Ja näin onkin hyvä kääntää katseet meidän taivaalliseen isään ja kiittää häntä ja ylistää häntä siitä, että hän on tahtonut antaa meille elämään ja hänellä todellakin on todellinen tarkoitus sun elämään, mun elämään ja halu kasvattaa meitä omina lapsinaan ja haluaa, että meillä on se sama isällinen tahto muita meidän lähimmäisiä kohtaan ja haluaa, että mekin kasvetaan siinä isyydessä ja viedään sitä eteenpäin. Kiitos Herra siitä, että sä oot taivaallinen kaikki valtias isä Herra. Kaikki sun tarkoitusperät ja asiat on hyviä Herra. Vaikka tostakin kun me luettiin tätä sananpaikkaa me nähdään, että se on aina helppoa, se on aina mukavaa Herra, mutta sun motiivit on aina niin hyvät siihen, Herra, ja sun voima on, Herra, valtava lohduttamaan meitä, sun rakkautesi meitä kohtaan on ainutlaatuista isällistä rakkautta, Herra, jota me saadaan nauttia ja johon me saadaan luottaa ja turvata tämän elämän keskellä. Kiitos siitä, että tahdot kasvattaa meitä ja tahdot, Herra, todellakin meidän kasvava Herra, isän tuntemisessa, niin kuin säkin, Herra Jeesus, halusit elämän aikana, halusit aina vaan osoittaa ja antaa huomion isälle, jota sä rakastit sydämestäsi ja jonka käskyt sä tahdoit pitää sun armossa ja sun voimassa, Herra. Jää siunaamaan, Herra, kaikkia isiä erityisesti tänä sunnuntaina ja Herra, anna meidän kunnioittaa sinua isällä ja omia isiämme, Herra, sillä tavalla kuin sinä oot tahtonut. Jeesuksen Kristuksen nimessä, amen. Halsari. Aurinko vielä pahaa. Täytyy ottaa auringon säteestä kuva, kun ne tulee niin hienosti tuota puitten takaa. Palsari.
ja pieni perhe oli siinä talon ruuvissa aina. Mm. Ja sitten mentiin toiseen taloon taas ja siellä tehtiin kengät. Joo. Semmoinen oli isäni lapsuus. Niin se on sitä luovutettua Karjalaa. Se oli sitä Karjalan kannasta, joo, joo. Mikä luovutettiin sitten. Venäjä vaati sen kannaksen alueen ja joitakin muitakin alueita sitten. Joo. Petsamon alueen ja alempaakin joitakin alueita. Ja Karjalan kansa sitten, sadat tuhannet karjalaiset joutuvat sitten evakkotielle. Mutta isäni ja äitini eivät tulleet evakkoina sinne Punkaharjulle vuonna 1925, vaan he muuttivat sieltä Karjalasta Punkaharjulle. Joo. Elikkä sinne, mikä nyt on Suomen helmi, oikeastaan Suomen kauneita seutuja. Se, missä se harjukin on. Joo. Joo. Just. 7 kilometriä. Kyllä tietysti ensimmäisenä, jos mä nyt ajattelen omia vanhempiani, niin mun täytyy sanoa se, tai haluan sanoa sen, että mä olen hyvin, hyvin kiitollinen vanhemmistani ja kunnioitan heitä hyvin suuresti. He ovat edesmenneet jo molemmat ja kun ajattelen heidän elämäntyötänsä, niin heillähän oli 10 lasta. Meitä minun syntymäperheessäni meitä oli 5 poikaa ja 5 tyttöä, tasaluku. Mm. Mä olen kaikkein nuorin. Isäni oli 65-vuotias, kun minä synnyin viimeisenä meidän perheeseen. Tietysti äidin piti olla paljon nuorempi. Äiti oli 22 vuotta isäni nuorempi. Mm. Ja sen takia oli mahdollista, että mäkin synnyin vielä sitten hänen huippuna siihen suureen perheeseen. Ja jos mä nyt ajattelen tietysti isäni ja äitiä, niin tietysti äiti, joka on synnyttänyt 10 lasta ja se on hoitanut ne, huoltanut, hankkinut niille leivän myöskin yhdessä isän kanssa, niin lypsänyt lehmää ja siitä tehnyt sitten maidon ja, tai ottanut maidosta kerman ja piimän ja voin ja kaikki tämmöiset. Ja kyllä siinä oli kaikenlaista muutakin tekemistä kuin pyykinpesua. Mm. Isäni oikeastaan, niin hän eli, ajattelisin, että hän eli oikeastaan 3 elämää. Hänhän syntyi siellä Laatokan rannalla. Viipurin läänin Pyhäjärvellä, joka oli aika iso, semmoinen hevosenkengän muotoinen järvi siellä Laatokan länsipuolella. Ja koko hänen sukunsa on sieltä lähtöisin. Mutta sitten päälle 20-vuotiaana hän päätti lähteä Amerikkaan. Ja siellä hän eli 1 elämän. Siellä Karjalassa ollessa jo hän tuli uskoon Pyhäjärven kirkossa. Hän oli aikamoinen maailman mies. Hän sanoi, että 3 asiaa oli, jotka hänelle oli nuorena tärkeitä. Viinapullo, korttipakka ja terävä puukko. Sanoi, ne oli niitä tarvikkeita, mitä hän silloin tarvitsi. Mutta Jumala alkoi häntä vetämään nuorena puoleensa vakavan sairauden kautta ja hän jo teki siinä sitten lupauksen, kun sairastui Venäjän koleraan ensin, että jos mä tästä selviän, niin mä annan elämäni Jumalalle. Hän oli rippikoulun käynyt ja tiesi Jumalasta jotakin. Mutta ei hän sitä lupaustaan sitten pitänyt, vaan sitten kun hän siitä Venäjän kolerasta selvisi, niin hän jatkoi sitä maailman menoa, missä juotiin ja pelattiin korttia ja tapeltiin. Pyhäjärvelläkin miehet, kylien välisiä nuorten miesten tappeluita oli ja isäni sanoi, että ei ollut semmoisia häätansseja, ettei joku siellä pistetty puukolla.
Se oli aika kovaa menoa silloin vuosisadan vaihteessa, 800-900-luvun vaihteessa. Mm. Isänihan oli syntynyt 1881. Ja sitten hän synnin tuskissaan meni yhtenä juhlapyhänä Pyhäjärven kirkkoon. Ja siellä oli 1000 ihmistä mahtui siihen Pyhäjärven suureen kirkkoon. Ja siellä pastori, kirkkoherra Vuorivirta saarnas. Ja kesken saarnan hän sanoi tällaiset sanat. Sinäkin nuori mies, joka synti tuskissasi, olet tänä päivänä täällä Herran huoneessa. Usko Jeesuksen veressä kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja isäni kertoi, että istuin siellä ihmisten joukossa, kirkkokansan joukossa, ja otin sen sanan niin kuin itselleni. Aivan niin kuin se olisi minulle sanottu. Ja hän sanoi, että silloin ne syntitaakat putosivat minun tunnoltani. Ja hän sanoi, että kun minä sitten Pyhäjärven yli ajoin kirkkoreellä kotipaikkaa kohden sinne Pyhäjärven Pyhäkylään, niin sanoi, että minä hyppäsin oikein siellä vällyjen alla välillä, että kun oli niin kevyt olla, kun Jumala oli antanut synnit anteeksi. Joo. Sitten kun hän 1909 vuonna läks Amerikkaan, niin hän oli jo sitten uskovainen ja siellä sitten hän meni sinne lännelle aivan New Yorkista yli sinne Portlandin kaupunkiin Tyynenvaltameren rannalle toiselle puolelle mannerta. Ja siellä sitten oli suomalaisia lestadiolaisia nuoria miehiä, jotka kokoontui yhteen ja siellä oli myöskin pappi heillä. Suomenkielinen pappi ja siellä hän kävi sitten niiden lestadiolaisten seuroissa ja koki, että se oli hyvä paikka hänelle, mutta sitten hän kuuli siellä ollessaan, että on semmoinen seurakunta, kun apostolinen usko. Se oli kielinen seurakunta, englanninkielinen, ja siellä oli se semmoinen alkuseurakunta, missä koettiin semmoisia asioita, niin kuin apostolien tekojen toissa luvussa kerrotaan, että sairaita parani ja ihmisiä tuli uskoon suuria määriä ja vapautui kahleistansa. Ja se oli iso seurakunta siellä Portlandin kaupungissa. Hän meni sinne sitten mukaan ja hän koki, että tämä on aivan ihmeellistä. Tämä on niin kuin Raamatussa alkuseurakunnan kohdalla tapahtui semmoisia asioita. Ja niin hän sitten rupesi käymään muutamien suomalaisten poikien kanssa siellä ja hän oli jo oppinut englannin kielen aika hyvin. Hän kävi kielikoulua siellä ja oli oppinut englannin kielen ja sitten hän oli monenlaisessa työtehtävissä siellä Amerikassa. Hän oli muun muassa riistapoliisina. Hän sanoi, että minulla oli samat oikeudet kuin poliisilla oli. Oli tämä viissakarainen poliisin tähti rinnassa, mutta ei hän siinä kovin kauaa ollut. Sitten hän oli lohikalastajana Kolumbiajoella yli 10 vuotta. Ja sanoi, että se oli kaikkein paras työ. Ja sitten muutaman suomalaisen pojan kanssa he perustivat siellä Portlandin kaupungissa niin hotellin, semmoisen hotellin, jossa sai ihmiset asua, jotka siellä oli, ja ne sai siellä ruoan myöskin. Mutta hän sanoi, että niin paljon oli semmoisia ihmisiä, jotka eivät maksaneet, olivat siellä täyshoidossa ja sitten hävisivät vaan, niin he joutuvat tekemään konkurssin ja se ei sitten kannattanut. Niin. Sitten vuonna 25 hän päätti, että hän lähtee käymään Suomessa tapaamassa vanhaa äitiänsä niin kauan kuin äiti elää, ja niin hän tuli tänne Suomeen. Ja
siellä Karjalassa oli suuria seuroja jo silloin. Siellä oli paljon näitä vapaita seurakuntia, jotka kokoontui yhteen. Ja siellä oli aivan samanlainen meininki kuin siellä Amerikassa, mitä hän oli nähnyt siellä apostolisen uskon seurakunnassa. Ja miten ollakaan, niin sitten hän tutustui itseänsä 25 vuotta nuorempaan tyttöön, josta tulikin minun äitini ja meidän 10-lapsisen perheen äiti. Vaikka heillä oli niin suuri ikäero, niin rakkaus ei ilmeisesti lue lakia. Ja isäni ei enää lähtenytkään sitten Amerikkaan, vaan hän perusti perheen, meni naimisiin äitini kanssa ja muuttivat Punkaharjulle. Ja niin meitä lapsia alkoi syntymään sitten melko tuhka tiheään. Ja kun mainitsin tuossa, että olen ylpeä ja kiitollinen vanhemmilleni, niin pitkään kun minä nyt taaksepäin kelaan omaa elämääni ja aloin sitten ehkä 3-4-vuotiaana jo muistaa asioita, niin totesin vain siellä pienenä poikana ollessa, että meidän kodissa palveltiin Jumalaa. Mm. Siellä rukoiltiin, siellä laulettiin, siellä ei kiroiltu, ei siellä ollut viinan löyhkää eikä tupakan savua, vaan siellä palveltiin Jumalaa. Ja hyvin nuorena muistan jo, kun isälläni oli semmoinen tapa. Hän oli yötyöläinen, hän kävi yövuoroa aamuyö ja iltayö Andavisen tehtaalla työssä. Hän oli tavallinen työmies, millä hän elätti meidän perhettään. Niin milloin hän oli illalla kotona, niin hän aina sanoi, että tulkaapa nyt äiti ja lapset tänne kamarin puolelle ja käydään polvilleen. Ja kiitetään Jumalaa ja rukoillaan. Ja meistä, jotka vielä olimme kotona nuorempia lapsia, niin sai tulla siihen, mutta ei ollut pakko. Jos halusi mennä nukkumaan, niin ei sieltä kukaan käynyt hakemassa, mutta usein olin polvillani siinä isäni vieressä, niin sanotussa vanhassa kammarissa. Ja muistan, kun isäni laski kätensä minun päälleni, työn kovettamaan painavan kätensä ja rukoili, Herra Jeesus, minä haluan luovuttaa nuorimman poikani Einon sinulle. Hän rukoili näillä sanoilla. Mm. Pelasta hänet jo nuorena. Anna hänen löytää sama pelastus, minkä minäkin olen löytänyt. Ja annan hänet sinun käyttöösi, tee hänestä sinun todistajasi. Nämä sanat on syöpyneet minun mieleeni, muistan ne. Aivan sanasta sanaa, mitä hän rukoili. Ja tuli sitten aika mun elämässäni, että sain henkilökohtaisesti antaa elämäni Jeesukselle Kristukselle. Ja olin 9-vuotias poika, kun päätin, että haluan seurata elämässäni niitä jälkiä, jotka isäni ja äitini on viitoittaneet. Vaikka isän ja äidin uskolla ei kukaan voi pelastua, mutta itse henkilökohtaisesti halusin tehdä sen elämän suurimman ratkaisun. Mm. Ja annoin elämäni Jeesukselle, Kristukselle. Ja sitten opiskelujen jälkeen voisin sanoa näin, että sisäisesti koin semmoista sisäistä Jumalan kutsua evankeliumin työhön kokoaikaisesti. Ja asuin silloin Helsingissä ja en kellekään puhunut siitä, että haluaisin lähteä Jumalan valtakunnan työhön, eli saarnaamaan evankeliumia, mutta jostain syystä Helsingin Saalemin vanhimmisto
jäsenistä joku soitti minulle erään kerran. Asuimme silloin Kirkkonummella. Asuin vanhempieni kanssa siellä ja olin yliopistosairaalassa vahtimestarina. Ja olin juuri päässyt armeijasta pois ja ajattelin, että menen takaisin sinne sairaalaan työhön. Mutta sisäisesti olin luovuttanut elämäni Jumalalle sillä tavalla, että jos Jumala haluaa minua käyttää evankeliumin julistajan tehtävässä, niin olen siihen kyllä valmis. Ja sieltä Helsingin Saalemista joku vanhimisto soitti, vanhimiston jäsen ja eränä päivänä ja sanoi, että Eino, pääsetkö sinä tulemaan, torstaina on meillä seurakunnan kokous. Ja vanhimisto on yksimielisesti päättänyt kysyä sinulta, että haluatko sinä, että sinut siunataan evankelistaksi. En ollut kellekään puhunut siitä mitään koskaan. En siellä Saalemissakaan. Olin siellä kyllä laulanut ja todistanut siellä kokouksissa, kun pyydettiin, mutta katsoin siinä tilanteessa, kun tämmöinen pyyntö tuli, että tämä on Jumalan avaama ovi. Nyt minä saan ottaa tai jättää. Ja päätin, että nyt on niin selvä Jumalan kutsu kysymyksessä, että vastasin hänelle, että kyllä minä voin tulla sinne seurakunnan kokoukseen. Ja kesällä vuonna 1965 kesällä minut siunattiin evankelistan tehtävään Helsingin Saalemissa. Mutta nyt kun me lähestymme isänpäivää, niin sanoisin näin, että kyllä sen minun rakkaan isäni vaikutus oli hyvin voimakas siihen, että jo hyvin nuorena päätin, samoin kuin monet minun sisaruksistani myöskin päättivät, että lähden seuraamaan Jeesusta Kristusta elämässä ja opissa ja haluan henkilökohtaisesti antaa elämäni Kristukselle. Ja tämän olemme saaneet tehdä vapaaehtoisesti. Meitä ei ole millään tavalla perheessä painostettu uskon asioihin, mutta se on meidän oma valinta ollut ja minunkin kohdallani. Ja kun ajattelen nyt isäni, joka eli lähes 100-vuotiaaksi, 96-vuotiaana, hän pääsi Herran luokse taivaan kirkkauteen. Olin siinä hänen vuotensa vieressä, kun hän siirtyi tästä ajasta pois. Aivan sillä tavalla, niin kuin nyt terve mies voi olla 96-vuotiaana, hän vain siirtyi sinne, minne hän oli toivonut pääsevänsä. Äitini kertoi, että monena iltana isäni aina iltarukouksessaan siinä vuoteessa, niin hän sanoi, että jospa sinä, Herra, jo ensi yönä noutasitkin minut pois, ettei minun tarvitseisikaan enää huomisaamuna noussa ylös. Ja aamulla, kun hän avasi silmät auki, niin hän sanoi aina kuulemma, että huhhuh, täällä sitä vielä ollaan. Mutta tuli sitten se päivä, jolloin perheeni kanssa olimme siellä mummolassa ja tuli aika, että isäni käveli siihen omaan vuoteeseensa hissukseen ja kävi siihen pitkälleen. Ja niin kuin sanotaan, että Abraham veti jalkansa vuoteeseen ja siirtyi heimonsa tykö, niin samalla tavalla isäni myöskin siinä omassa vuoteessaan siirtyi onnellisena Jumalan lapsena siihen iankaikkiseen elämään, mihin hän oli jo toivonut pääsevänsä jo aikaisemminkin. Ja saimme olla siinä mukana ja se oli juhlallinen hetki, kun lähes 100-vuotias ihminen, Jumalan palvelija, siirtyy ajasta Herran kirkkauteen.
En ole yhtään kyyneltä vuodattanut isäni kuoleman jälkeen, mutta suurella kunnioituksella ja iloiten siitä, että hän on päässyt toivomaansa lepoon ja Jumalan luokse, niin kunnioitan hänen muistoansa ja olen siitä hyvin kiitollinen tänäkin päivänä, että minulla on ollut uskovainen isä ja uskovainen äiti. Se on ollut elämäni suuri, sanoisin, se on ollut suuri rikkaus ja lahja. Ja myöskin se, että olemme saaneet itse tehdä henkilökohtaiset suuret elämämme valinnat. Kanssasi kanssasi.